tahansa, niin yksi indiaanikin on mitään ollut tulivuoren purkauksia ja muuta, niin maasi jyviä, niin tää tuuli, kun kuljetti niitä, niin perkele mouses kasvattaa mannaa, kato, kun ei satu sillä lailla, kun päähän puttuu tämmönen popcorni, niin on mannoa taivasta, että se on ihan sama miskä leiväs mitäkin sanoo, jos ajattelee, että taivasta puttuu kaikenlaista, niin sehän koskoo päähän, että kun siellä eräämässä pitää olla ruokkoa, niin tämä mikä helikopterikuljetus siinä on ollut, niin heidän vaelluksella, niin ja en tiedä, joku indiaani, olisiko se tuolla, että hei, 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 hei.